Moikka kaikille, ja tuossa Jokerit pelasi nyt sitten 28.12.2020 Lokotiiviä vastaan. Jatkettiin sitä, mitä Tapanin päivänä aloittivat Jokerit tähän voittojen tiellä, ja 4-3. Jokerit ja Lokotiimi taistelivat pisteestä kiivaasti Hartwall Areenassa. Maanantaina helsinkiläiset nappasivat jatkoajalla pisteet luvun 4-3. Testi oli Jokereille yksi tämän kauden kovimmista. Lokotiim saapui Helsinkiin vahvassa vireessä. Voitettuaan 8 edellisestä kamppailusta 6 molemmat joukkueet löivät parastaan tiski ja tempo. Kaukolassa oli huippuluokkaa. Kova peli oli, ei ole ihme, koska olivathan vastassa yksi sarjan kärkijoukkueesta. Vaatimustaso oli pelissä kauttaaltaan kovalla tasolla, päävalmentaja Lauri Marja Mäki totesi. Isännät olivat johdon avauserässä ylivoimalla, kun Jordan viimeisteli kauden 9. osumansa. Lokotiivin teki 2 seuraavaa maalia, mutta veli Matti Savinjainen nosti kauden 11. osumalla Jokerit tasoihin toisen erän lopussa. Taas on vaikeita nimiä. Nappasi osuman illan toisen tehopisteet. Kolmas erä oli kamppailun huipennus. Teemu Pulkkinen rokotti entistä seuraansa heti alkuminuuteilla iskemällä vieraat 3-2 johtoon. Jokerit oli kuitenkin päätöserässä vahvempi ja kampesi pelin tasoihin loppuminuuteilla. Henri Kaapala jatkoi siitä, mihin lauantaina jäi, ja iski 3 tasoituksen ajassa 58-30. Erittäin temponen peli ollut, että siinä ei ole pelitempo ollut tosi nopea ja pelattu aika kovaa. Että. Jatkoajalla Haapala oli yhtä pysäyttämätön, sillä voittomaali syntyy hänen lavastaan. 2 maalin ilta oli hyökkäjälle toinen peräkkäinen. Pelin alussa kiekollinen huolellisuus ei ollut riittävän tasolla, mutta paransimme siitä toisessa erässä. Otimme liikaa jäähyjä, mutta kolmannessa olimme jo vastustajaa parempi kauttaaltaan. Olimme vähän parempi joukkue, halusimme enemmän. Lopussa saatiin tietysti tärkeät maalit. Haapala tai Marjamäki kiitteli. Niin, jos siinä alkuun vähän menee mönkään, niin kyllä se tietysti, jos niin kuin alussa ensimmäinen erä ja sitten toisessa lupee heräämään, niin vielä peli on niin kuin korjattavissa. Monesti se vaattaa toiste päin, että sitten koko peli menee tälleen. Niin. Hetken aikaa oli maalin teon kanssa vaikeaa, mutta lauantaina tehtiin 3 ja nyt 4 se. Antaa itse luottamusta, päävalmentaja lisäsi. Jokerit päättää 3 kotipelin putken keskiviikkona, kun kalenterin vuoden viimeisessä ottelussa vieraaksi saadaan SKA Pietari, joka on lännessä 2. Kovan testit saavat siis jatkoa. Kliimaksi on keskiviikkona, kun SKA tulee tänne. Se on hyvä mittari meille ennen vuoden vaihdetta, Marjamäki sanoi. Joo, SKA Pietari, se on kova Euroopan ykkösjoukkue, se koimista. Se vastassa niin kyllä varmasti tulee vaikea peli varmasti tulossa tästä viimeisestä paikalliskamppailusta.
tämän vuoden viimeinen analyysikin on tulossa sitten. Tosin nämä videot tulee aika pitkälle jäljessä, mutta korona on vähän pakottanut meitä vähän toimimaan tällä lailla erikoisella tavalla, mutta ei siitä nyt mitään. Mutta ei jos nyt se enempää, että otetaan tuossa sitten vielä tämän vuoden analyysi tästä, niin kuin tämän toiseksi viimeinen analyysi 2020. Mutta otetaan tuossa nyt vähän muitakin lajeja, mutta vallitseva tilanne, niin ei ole helppoa tämän, kun tämä urheilun tupettaminen on yksi vaikeimmista lajeista. Mutta eiköhän se tästä parempaan päin ja toivotaan, että tilanne koronan suhteen helpottuisi. Kiitoksia ja kanavaa tilaukseen. Moi.